Tervetuloa Tuttunetin podcast-sarjaan, jossa keskustellaan tulevaisuuden teknologioiden ja palveluiden tuotekehityksestä. Tällä kertaa meillä on aiheena digitaalisten tuotteiden ja palveluiden mahdollisuudet. Palveluasumisella tarkoitetaan tuettua asumista sekä kotona että palveluasumisyksikössä. Ja tässä tämän kevään 20 aikana ollaan nähty digiloikkaa, hallittua tai hallitsematonta monilla suunnilla ja digitalisaation murros on yleisemminkin näkyvissä palveluasumisessa. Keskustelukumppaneina meillä on Kajo-apuvälineen asiantuntija Miikka Kyllönen. Tervetuloa. Ja Metropolin ammattikorkeakoulun ICT-asiantuntija lehtori Arne Klemetti videon päässä. Tervetuloa. Kiitos. Ja mun nimi on Panu Karhinen ja tuun Metropolin ammattikorkeakoulusta ja lisäkseni täällä on kollegani Toini Harra Metropolin ammattikorkeakoulusta myös keskustelua virittelemässä. Tervehdys. Miikka, sulla on pitkä kokemus teknologisten apuvälineiden käyttöönotosta ja oot nähnyt sitä ihmisten arjessa, että minkälaisia asioita sillä teknologialla on pyritty ratkaisemaan, niin tänään me keskitytään nimenomaan digitaalisiin ratkaisuihin, eli ratkaisuihin, joissa liikkuu data. Niin mitä mieltä olet, että millaiset digitaaliset ratkaisut ovat osoittautuneet toimiviksi? No joo, tuossa varmaan niin kuin tässä sitten keskustelun aikanakin tulee ilmi, niin se monesti sitten liittyy siihen ympäristöön, missä toimitaan. Että tässä esimerkiksi nyt voisi ottaa yhden esimerkin, kun täällä Suomessa ympäristö on semmoinen, että terveydenhuolto on siis huippuluokkaa ja sitten sanotaan, että teknologia on huippuluokkaa verrattuna moneen maahan, niin yksi semmoinen hyvin niin kuin konkreettinen keissi on matkapuhelimet. Eli silloin aikanaan matkapuhelimet rupesi yleistyä ja sitten jo vuonna 2005-2006, niin meidän asiakkaat rupesi kyselemään, että miten kännykkää sitten pystyy käyttämään, kun on vaikka vammautunut tai muuten sairas. Niin siitä on oikeastaan lähtenyt sitten sen apuvälineen kehitys. Ja niin silloin 2006 ensimmäiset, että mietittiin, että miten, jos ei pysty suoraan niitä, ei ollut vielä kosketusnäyttöjä, vaan suoraan niin kuin piti näpytellä puhelinta, niin millä tavalla se onnistuu. Ja nyt sitten sanotaan, että tänä päivänä niin puhelinta pystyy käyttämään jo hyvin erilaisilla tavoilla. Että toki jotkut pystyy sillä suutikulla, eli se itse tekniikka on jo mahdollistanut sen, että välttämättä ei tarvi edes apuvälinettä, jos pärjää suukutikulla. Mutta sitten mä näen, että meidän tehtävänä on sitten miettiä vaihtoehtoisia keinoja. Eli nyt voi käyttää kytkimellä tai puheella tai sitten jopa katseella, jos se on yhdistetty sitten niin kuin tämmöiseen katseohjattavaan tietokoneeseen. Eli se on hyvä tämmöinen niin kuin esimerkki siitä, että miten se ympäröivä yhteiskunta ja maailma sitten myös vaikuttaa tähän apuvälinealaan. Että ne niin kuin tukee toinen toisiaan. Että se on niin kuin tosi vaikea tyhjästä lähteä kehittämään, vaan monesti se tänä päivänä menee, että niihin olemassa oleviin ratkaisuihin sitten kehitellään semmoista, että sitten niin kuin nämä meidän asiakkaat, jotka on eriasteisesti toimintarajoitteisia, niin he pystyvät niitä sitten käyttämään. Mihin kaikkiin tarkoituksiin, mitä sulle tulee mieleen, että puhelinta voi tänä päivänä käyttää? Joo, siis edelleenkin ehkä se tässä omassakin puhelimessa hämärtyy, että niin, että sille niin pystyy soittamaankin, mutta että se on niin kuin tietysti yksi, mutta sitten tänä päivänä sä pystyt puhelimen kautta hallitsemaan ympäristöä, eli että sulle aikanaan oli niin, että oli aina eri laitteet eri toiminnoille, että jos sä haluat vaikka oven avauksen, oli oma juttu ja sitten oli jollekin muulle oma juttu ja sitten oli puhelin, oli vaikka joku kaiutin puhelin, mutta tänä päivänä sä pystyt puhelimella ohjaa ympäristöä, eli avaa ovet ja tilaa hissit ja tekee turvahälytykset ja näin poispäin. Mutta sen lisäksi sitten, että pystyt soittamaan, vastaamaan, lähettää tekstiviestejä, käyttää WhatsAppia ja mitä sitten siinä puhelimella. Jotkuthan sitä käyttää tosi monipuolisesti, että jos vaan niin kuin muuten toimintakyky riittää, vaikka sitten siitä puhelimelta tai isommalta tabletilta vaikka käyttää internettiä, niin sekin onnistuu näiden apuvälineiden kautta. Että tavallaan se on taas sama, että me niin kuin mahdollistetaan se käyttötapa, että millä tavalla käytetään, on se sitten puheella tai kytkimellä ja sitten mietitään, että mitä kaikkea se asiakas tarvitsee. Kyllä. Mua edelleen harmittaa se, että meillä on pöydällä kaksi kaukosäädintä esimerkiksi TV:n käyttöön. Musta on niin upeeta, että me voidaan niin kuin yhden laitteen avulla hallita
kaikkia niitä ympäristön toimintoja. Että se on niinku huikeeta toi kehitys, mitä on tapahtunut. Se on itse asiassa joillakin asiakkailla tulee jo ihan se, että tota niin, että nyt aikaisemmin mulla oli 5 kaukosäädintä, niin nyt mä saan ne sitten johonkin yhteen. Joo. Niin kuin ikään kuin lähettimeen. Ja siihen sitten voidaan lisätä ne muut niin kuin ympäristön toiminnot, on se sitten ovenavaukset tai tosiaan valot tai ikkunat tai mitä muuta. Että tää on niin kuin yksi. Että tavallaan, että se olisi mahdollisimman helppoja jouheja käyttää sitten sille asiakkaalle. Kyllä. Ja tuosta tulee mieleen vielä, että sen lisäksi, että se on helppoa ja jouheeta, niin nyt mä käännyn Aarnen puoleen. Sä oot puhunut siitä, että miten niin kuin kaikista parasta teknologiaa ja ympäristönhallintaa on se, joka niin kuin on huomaamatonta. Että sen helppouden ja nopeuden lisäksi on myös huomaamatonta. Sä oot joskus puhunut siitä, että miten niin kuin näitä sensoreita voidaan asettaa esimerkiksi kasveihin niin, että pystytään kontrolloimaan ympäristöä sillä, että sä kosketatkin jotain kukkaa lähelläs. Kertoisitko sä vähän siitä? Joo, eli kyse on siitä, että meillä täytyy ensin olla ne digitaaliset palvelut olemassa, johon me sitten liitytään. Ja sitten tämä liittyminen, niin siitä puhutaan, että mitä huomaamattomammaksi sen saa, niin sen paremmin se on, silloin käytettävissä. Esimerkiksi puheen tunnistus, eleiden tunnistus, liikkuminen ja sitten tämä, mihin sä viittaat tuossa varmasti, on juuri tämä kasvijuttu. Eli se on aika yksinkertainen tekniikka loppujen lopuksi, että niin kuin meillä on kännyköissä tämmöinen sensori siinä pinnassa, joka tunnistaa, että mihin ne sormet tungetaan. Se käyttää tämmöistä kapasitiivista tekniikkaa, eli meidän sormessa täytyy olla jonkunnäköinen tämmöinen sähköinen kenttä, me voidaan sitä ohjata. Me voidaan se sama sähköinen toteutus tehdä juuri kasville, eli me lyödään piuhat kiinni siihen, sitten me voidaan huonekasvilla säädellä valaistusta tai äänenvoimakkuutta tai vaikkapa avata noita ikkunoita, ovia ja muuta tämmöistä. Mutta se on hyvin tärkeää, että me niin kuin ymmärretään se, että näiden palveluiden täytyy tulla niin kuin entistä enemmän tämmöiseksi, käytetään jopa tai tämmöistä termiä kuin nollakäyttöliittymä. Eli tavallaan niin kun on olemassa jo tätä sormenjälkitunnistusta, kasvojen tunnistusta ja niin edelleen, niin se on niin kuin se meidän passi siihen palveluun. Ja sitten sen jälkeen vaikkapa, niin kun, jos ajatellaan vaikka kodin valaistusta, jota ohjataan tämmöisellä niin kun paikkatiedolla, että siinä vaiheessa kun mä saavun alueelle, niin silloin syttyy valot, silloin voi tulla lämmitys päälle, mitä tahansa, mitä mä oon niin kuin itse määritellyt. Että nämä on semmoisia asioita, joihin täytyisi paljon enemmän kiinnittää huomiota ja onneksi niihin kiinnitetäänkin. Ja sitä kautta tulee semmoinen niin kuin luontainen liittymä näihin digitaalisiin palveluihin. Tuosta jatkoa, tämä on niin kuin tosi mielenkiintoista, että tuossa niin kuin ympäristöhallinnassa itse asiassa oli jo 80-90-luvulla oli tämmöinen niin kuin ehkä vähän isompi trendi kuin nykyisin tämmöinen adaptiivisuus. Eli puhutaan niin kuin, että adaptiivisia niin kuin vastaanottimia, sanotaan vaikka infrapunavastaanotin, joka niin kuin nimensä mukaan ottaa vastaan, mutta samaan aikaan lähettää tämmöistä adaptiivisuussignaalia, eli lähettää ja sitten kun se tunnistaa, esimerkiksi asiakkaalla saattoi olla joku tämmöinen lähetin ja sitten kun ne tunnistaa toisensa, niin tosiaan niin kuin esimerkiksi ovi avautuu. Joo. Tai sitten tunnistaa, että kun ollaan tietyssä huoneessa, niin siihen tulee niin kuin tietyt toiminnot tai näin poispäin. Ja se on ehkä nyt, ei ole enää, nyt ollut vähän aikaa silleen niin kuin pinnalla, mutta nyt taas nimenomaan niin kuin tästä näkökulmasta. Ja toi kapasitiivinen näyttö on sama juttu, että mitä hyödynnetään just meidän yhdessä ohjelmassa, niin ne asiakkaat, joilla käden motoriikka sallii tämmöiset massaliikkeet, niin pystyy esimerkiksi koskettaa puhelimen näyttöä tosi hyvin, mutta ei pysty sieltä painelemaan niin kuin tarkasti. Niin sitten on tehty niin, että vaikka kun puhelin soi, niin se koko näyttö muuttuu tämmöiseksi isoksi painikkeeksi. Ja se on vaan punainen väri tai vihreä väri. Eli kun sä kosketat mihin tahansa kohtaan näyttöä, niin vaikka puhelu aukeaa. Ja sitten mihin tahansa, niin se puhelu menee kiinni. Ei tarvitse liuuttaa mitään tai muuta. Niin tavallaan just nämä, että olemassa olevat niin kuin tekniikat, niin sitten mahdollistaa vaan myöskin tämmöisille vähän niin kuin vammautuneille tai erityisryhmille. Sehän voi olla myöskin ikäihmiset tai sehän voi olla hyvinkin laaja sitten se itse asiassa, että ei pitäisi vaan ehkä ajatella, että niin kuin pelkästään tosiaan niin kuin vammautuneet, vaan se esteettömyys niin kuin loppujen viimeksi niin kuin hyödyttää kaikkia. Toi on tosi tärkeä tämä on se, muistan aikaisemmissa keskusteluissa Aarankin kanssa on tullut tämä esille, että tämä olemassa oleva teknologia mahdollistaa jo niin kuin todella paljon erilaisia ratkaisuja. Mutta että mielenkiintoinen kysymys niin kuin onkin se, että mitä pitäisi ratkaista ja mille on niin kuin nyt kysyntää. Että mitä te
ajattelette? Siis sanotaan, että meidän, siinä on niin kuin monta näkökulmaa tietysti, mutta sitten jos ajatellaan meidän toista meidän semmoista niin kuin vahvaa aluetta, tuon ympäristöhallinnan lisäksi on kommunikaatio. Elikkä mutta sekin on niin kuin hyvin laaja ja se ehkä enemmän puhutaan niin kuin vuorovaikutuksesta, mutta sama juttu niin kuin kännykkä, jos sä ajattelet, että miten mä nyt, jos mä haluaisin olla vaikka mun poikaan tai vaimoon yhteydessä, jotka on siellä Ylöjärvellä, niin sehän niin kuin puhelin mahdollistaa tämän etäkommunikaation, mitä sitten taas aikaisemmin esimerkiksi vammaisilla ihmisillä ei ollut mahdollista. Niin sama sitten niin kuin laajemmassa merkityksessä, että jos sulla on niin kuin joku kommunikointiväline, mitkä aikaisemmin oli tämmöisiä vähän niin kuin kirjoituskoneen tyyppisiä ja sä pystyt hoitamaan sen lähikommunikaation ihan ok, mutta kyllähän niin kuin ihmisen tämä vuorovaikutuspiiri ulottuu huomattavan paljon niin kuin laajemmalle, niin sitten kun sulla onkin tietokone, mitä sä pystyt ohjaamaan vaikka katseella, niin sit sä pääsetkin käsiksi sähköpostiin tai WhatsAppiin tai sosiaaliseen mediaan ja näin poispäin. Että yksi semmoinen niin kuin on ollut tässä viime vuosina, vähän niin kuin taas tulee sieltä niin kuin yhteiskunnastakin nämä erilaiset sosiaalisen median ratkaisut ja miten niitä saataisiin vielä sitten koko ajan helpommaksi ja helpommaksi. Eli nyt on esimerkiksi, muistaakseni nyt, että Twitteriin on tulossa semmoinen ominaisuus, että niin sä pystyt helposti vaikka puhumaan niitä ääneen, vaikka videoita, mitä siellä on, tai uutisia. Eli nyt sitten nämä isotkin yritykset alkaa enemmän tätä accessibility-teemaa. Tietysti se on osittain vähän tämmöistä PR-hommaa, mutta että koko ajan niin kuin myöskin sinne tulee ratkaisuja, mitkä helpottaa sitten esimerkiksi näkövammaisia tai tämän tyyppisiä asiakkaita, että sä pystyt vaikka niille asiakkaille sitten helposti lukemaan ääneen tiettyjä juttuja. Että niin kuin se on just tätä näin, että miten se yhteiskunta niin kuin kehittyy, niin monesti ne tarpeet tulee myöskin sieltä, mutta että esimerkiksi yksi on semmoinen just semmoinen niin kuin monipuolinen niin kuin kommunikointi ja vuorovaikutus on niin kuin yksi iso teema. Ja sitten se, mitä mä kuulen tuossa, mitä kerrot, niin tämmöiset yksilölliset ratkaisut. Kyllä. Eli just kyllä. Niin kuin monessa lauseessa kyllä. Totesit, että mitä nyt kukakin tarvitsee, että tavallaan, että se varmaan korostuu. Joo, tuossa on niin mä iloisena kuuntelin koska siinä tulee jotenkin niin kuin niitä samoja asioita, mitkä on ollut meille HIPPA-hankkeessa tärkeitä, että pyritään niin kuin mahdollistamaan sitä, että ihmiset vois niin kuin niistä omista toimintakyvyn rajoitteistaan huolimatta elämään oman näköistä elämää. Ja siinä juuri yksilöllisyys on yksi tärkeä asia. Mutta sitten sä toisaalta puhuit myös siitä, niin kuin mitä mä ajattelen, että se vuorovaikutus ja kommunikaatio on, niin se on yksi keino osallistua. Ja ne osallistumisen mahdollisuudet hyvin eri tavoin, mitä mä ajattelen, että mitä toivottavasti teknologian avulla voidaan tehdä, on se, että sä pääset liikkumaan lähelle toisia tai sä voit keskustella toisten kanssa. Sä voit kokea toisten ihmisten läheisyyttä ja tämän kaltaisia asioita. Me tutkittiin tuolla Myllypuron nykyisessä seniorikeskuksessa – siellä asukkaiden ja henkilökunnan ja vapaaehtoistyöntekijöiden ja omaisten ajatuksia siitä, että mitkä asiat olisi tärkeitä tässä digiteknologiassa ja sen kehittämisessä niin kuin sieltä käyttäjän näkökulmasta. Ja siellä tuli tämä yhteisöllisyys ja yksilöllisyys. Pitäisi mahdollistaa molemmat. Mm. Ja sitten toisaalta semmoinen ihmisten vapaus – ja toisaalta sitten sääntöjen kunnioittaminen. Mm. Että siitä syntyy semmoinen jännä arvokehikko, missä sitten tulee sekä tämmöinen saavutettavuus esimerkiksi ja kodikkuus ja muuntojoustavuus sillä tavalla, että ne samat laitteet voi sopia sekä siihen yhteisölliseen toimintaan että sitten siihen yksilön toimintaan ja sitten tietysti turvallisuus. Mm. Minkälaisia ajatuksia tämmöinen pitkä alustus herättää teissä? Se on juuri näin, niin kuin sanoit, että siinäkin on tietysti niin kuin monta näkökulmaa, mutta sitten ihan niin kuin jos mennään sinne niin kuin kelataan vähän hommaa niin kuin taaksepäin ja ajatellaan tuommoista niin kuin apuvälineen käsitettä yleensä, niin jos sä ajattelet, että on niin kuin tämmöinen juustohöylä, minkä sä vaikka ostat sieltä Ikeasta, mutta sitten vaikka reumaatikko ei pystykään sitä, koska juustohöylä, sehän on apuväline, että sä saat höylättyä juustosta niin kuin pienempiä kyllä. siivuja. Se on itsessään jo sama, mulla on silmälasit, ne on ikään kuin apuväline. Siis mehän käytetään ikään kuin apuvälineitä koko ajan, mutta sitten mikä tekee siitä semmoisen, että esimerkiksi reumaatikko pystyisi, niin sitten siinä vaan
pitää laittaa se 90 asteen kulmaan, että sä pystyt sitten höyläämään. Sama juttuhan nyt niin kuin, ja aikanaanhan tämä oli niin kuin se apuvälineiden, oli tämmöinen niin kuin, ja edelleenkin tehdään paljon muutostöitä, eli tavallaan niin kuin yksilöllistetään näitä, mutta me ollaan siinä mielessä meidän alalla hyvä, että tämä digitalisaatio mahdollistaa sitten taas niin kuin sen yksilöllistämisen paljon helpommin. Eli se onkin enemmän, sitten laitetaan niitä vähän niitä bittejä eri järjestykseen, eli että on se ohjelma, mikä asiakkaalla on, niin se voidaan yksilöllistää, on sitten minkälaista kuvaa tai tuleeko sieltä puhepalautetta tai millä tavalla sitä ohjataan, tai sitten vaikka puhelimen näyttöäkin, niin niitäkin pystyy vaihtelemaan. Mutta yksi esimerkki tuohon on myöskin se, että mitä digitalisaatio on voinut mahdollistaa esimerkiksi niin kuin kommunikaatioon, ja nyt ihan viime vuosina on tullut suomenkielisiä erilaisia puhesynteesejä. Ja se on niin kuin se, että mitä esimerkiksi muistan, kun mun äiti oli joskus aikanaan lasten neurologisella osastolla, niin se sanoi, että se oli aika karmeita, kun siellä on sitten vaikka syöpäsairas lapsi tai vaikka joku aivokasvain tai muu, ja on se puhe on niin kuin ei pysty puhumaan, ja sitten sille annetaan kommunikaattori, niin sitten se puhuu semmoisella möreällä robottimiehen äänellä ja näin, että vaikka se saa sen asiansa sanottua, mutta se ei ole kauhean niin kuin välttämättä tunnu sitä kommunikoijasta kauhean niin, kivalta. Siitä puuttuu semmoinen niin inhimillisyys. Niin nyt sitten on suomenkieliset lasten puheäänet, ja nyt on sitten suomenkielistä mies- ja naisäänet, ja nyt on jopa mahdollista tehdä myöskin ihan yksilöllisiä ääniä. Eli sä keräät, me ollaan muutama projekti nyt tehty, että vaikka Alzheimer's henkilö, niin, niin kerätään niitä ääninäytteitä ja lähetetään tuonne yhteistyökumppanille Kodekuulle tuonne Ouluun, ja he muokkaa siitä tavallaan semmoisen niin kuin sen asiakkaan kuulosen äänen. Aha. Ja nämä on sitten tavallaan semmoisia niin kuin todella yksilöllisiä, persoonallisia ja esimerkiksi tuon just tuo Ruskiksen koulu, mikä tuossa on niin kuin lähellä, niin siellä on paljon näitä esimerkiksi lapsen puheäänen niin kuin synteesejä käytössä. Ja siellä puheterapeutti on sitä kertonut, kuinka niin kuin valtava merkitys sillä on. Vaikka ehkä itse ei välttämättä mieti, että no, että kunhan saat asiassa sanottua. Mutta sitten kun se on tämmöinen yksilöllinen ja näitä kaikkia puheääniä voidaan myöskin vielä säätää, että niin on se sitten korkeampi tai matalampi ja millä tavalla. Niin se on niin kuin yksi esimerkki, että on se yksi laite, mutta sitten taas siitä saadaan hyvinkin yksilöllinen riippuen, että kuka sitä käyttää. Kyllä, joo. Onko näitä, ihan tuossa tuli mieleen, että onko näitä paljon käytössä näitä puheohjaus, näitä tämmöisiä Alexeja, mitä näitä nyt on kaikkia, Siri ja onko ihmisillä, onko teillä tietoa? Tai siis on niitä jonkin verran, että ja nehän on siis ihan mahtavia niin kuin vaikka johonkin, ja jokuhan pärjää sillä niin kuin vallan niin kuin hyvin. Mutta tässä tulee se hyvä esimerkki, että onko ne on tietyllä tapaa apuvälineitä, mutta sitten ne, mikä niistä puuttuu, niin se säätömahdollisuus. Eli sä pystyt niitä käyttämään tiettyyn rajan saakka, mutta jos sulla on vähän puheessa on ongelmatiikka, esimerkiksi on se sitten CP-vammainen tai sitten muuten, tai sitten, että sun puheääni on heikko, niin sä voit mikrofonilla niitä jonkin verran, mutta sitten näissä ikään kuin apuvälineiksi suunnitelussa ohjelmissa, niin siellä on paljon enemmän niitä säätömahdollisuuksia. Mm-hmm. Eli että kuinka herkkä se on ja mitä käskysanoja sä käytät ja mitä tarvis vahvistaa. Ja sitten pystytään jopa tekemään ihan, meillä on muutama ollut, että on käyttänyt vaikka tämmöistä hengitysmaskia. Niin sitten ollaan tehty ihan yksilöllinen akustinen malli. Mm-hmm. Eli että kun jos ei muuten on pystytty säätämään ja on koettu, että se on niin tärkeä se apuväline, niin on pystytty säätämään. Mutta tämmöistä ainakaan vielä nyt ei Apple tai Android tarjoa, että tehdään niin kuin yksilöllinen äänimalli. Mutta ne riittää niille, joille se riittää. Mutta sitten tavallaan siinä se tulee, että just sitten voi miettiä, että onko se sitten niin kuin apuväline, koska niitä ei sitten pysty säätämään. Aivan. Ehkä tulevaisuudessa sitten ei toimii. No tällä hetkellä me saadaan tätä tietoa. Tietoa kerätään monista eri lähteistä ja monessa eri muodossa. Esimerkiksi tätä sensoridataa ihmisen toiminnasta, että kerätään ja syntyy tämmöistä big dataa, open dataa, mitä se sitten onkin, mutta että olosuhteista ja tätä seurantatietoa, niin kuin meillä on paljon, ilmeisesti haasteena kumminkin on se tiedon kerääminen yhteen ja sillä lailla, että sen käsittely ja analysointi hyödyttäisi sekä sitä ihmistä, joka tarvitsee tukea omassa elämässään, mutta myöskin niitä palveluiden suunnittelijoita. Niin Aarne, mitä ajattelet, että millä keinoin me voitaisiin tätä ongelmaa lähteä ratkomaan? Heitit pikku haasteen Aarnelle. Ja minusti aika. Ei vaiskaan. Ratkaisinko yhdellä lauseella? Niin. Mikä on elämän tarkoitus? Joo, siis silloin kun me puhutaan näistä yleensäkin datasta, niin tämä big data käsite, joka tuli jo tuommoisen reilu 15 vuotta takaperin, sitten tuli tämmöinen hype
niin silloin oli ongelmana oli se, että mitä saadaan kerättyä. Mutta se on nyt moninkertaistunut se ongelma. Meidän ongelma ei ole enää, mihin me saadaan ja miten me saadaan sitä dataa, vaan se, että mitä se data on. Ja sen sijaan, että puhutaan tästä big datasta, niin voitaisiin ehkä ajatella, että se on wide dataa, joka tarkoittaa sitä, että meillä on niin kuin hyvin leveltä spektriltä tulee sitä dataa eri laitteistoista, kytketään yleistä dataa ja sitten tätä henkilökohtaista tietoa, tätä niin sanottua MyDataa. Ja siinä on noussut aika mielenkiintoiseksi se, että me ollaan täällä Suomessa melkoisessa lintukodossa, koska meillä on luottamus siihen, että missä tämä data säilytää. Sitä esimerkiksi Euroopan laajuisesti ei ole ollenkaan samanlailla. Eli meillä on niin kuin ihan toisenlaiset mahdollisuudet täällä Suomessa tehdä erilaisia kehitysaloitteita, jossa me kytketään ihmisten tietoa. Siis meillähän on niin kuin siinäkin mielessä aika jännä ajatelma, että meillä on tämmöinen oma kanta, jossa on meidän henkilökohtainen niin kuin tieto lääkärissä käyneistä resepteistä ja muista tämmöisistä, niin me ikään kuin haetaan lupaa näiden pankkitunnusten kautta, että me saadaan käydä omaa dataamme katsomassa. Niin se on ihan niin kuin Euroopasta tarkasteltuna se aivan mystillistä. Ja sitten jos meille annetaan tämmöinen sovellus, joka tarkkailee sitä, että ollaanko me oltu niin kuin altistuneita koronalle, niin yhtäkkiä niin kuin 30% väestöstä niin on ladannut sen omalle kännykälle. Ollenkaan miettimättä sitä, että meneekö tämä nyt jonnekin niin kuin NSAlle tai muualle. Että meillä on luotto siihen, että mitä tällä tehdään. Ja se on todella iso driveri ollut tässä. Ja toki niin kuin toi koko datakäsite, että mitä se oikein se data tarkoittaa missäkin yhteydessä, niin siinä tulee sitten luontavasti se Panu sanoi tuosta analytiikasta ja sen datan jalostamisesta, niin siellä on olemassa hyvin mielenkiintoisia tekniikoita, jotka koko ajan kehittyy. Eli tässä on niin kuin ne tärkeimmät pointit. Joo, tuossa tulee mieleen se, että yhtäältä niin kuin tämmöistä laajaa tietokantaa, joka koostuu siitä niin kuin mun henkilökohtaisesta tiedosta, siitä MyDatasta ja sitten oliko se WideData, joo, eli leveä data, niin kun ne niin kun yhdistyy, niin mä voisin käyttää sitä myös niin kun tässä oman terveyteni edistämisessä. Mä voin saada sieltä vinkkejä, että niin kun mulla tulee puhelimeen tällä hetkellä, että aika seisoa. Voi olla vielä mahdollista, että saavutat tavoitteesi tälle päivälle ja tämän kaltaisia. Niin miten te näette nämä mahdollisuudet tulevaisuudessa? Ja myös toisaalta niin kuin siihen liittyviä riskejä. Sä vähän viittasitkin, Arne, mun mielestä näihin riskeihin, mutta mitä on ne mahdollisuudet ja riskit tällainen oman terveyden tai hyvinvoinnin tai osallistumisen kautta ja sitten toisaalta niin kuin sen tiedon käytön kautta? Mä lähtisin esimerkin kautta tässä liikkeelle, että esimerkiksi jos me ajatellaan niin kuin yhdysvaltalaisen kansalaisen näkökulmaa, niin he eivät ollenkaan niin avoimia sen takia, että he tietävät, että enemmän tai myöhemmin tämä tieto menee vaikkapa vakuutusyhtiölle, joka sitten alkaa suoraan vaikuttaa niin kuin siihen vakuutusmaksuun, miten sä elät. Eli jos et sä urheile säännöllisesti, nautit tämmöistä niin sanottua roskaruokaa, niin pikkuhiljaa se alkaa heijastua sun vakuutusmaksuun. Ihan samalla lailla kuin autoissa on se, että jos sun ajat kolari herkemmällä autolla, mikä on mun mielestä outo käsite, mutta se vaikuttaa siihen sen auton vakuutusmaksuun. Ja koska siellä kaikki mitataan rahassa, niin se on hyvin, se on niin kuin ihan erilainen se mielenmaisema kuin mikä on meillä. Että tietysti se data voi livahtaa. Nythän on ollut puhetta siitä, että Suomessa on kerätty genomidataa 500 000 ihmiseltä. Ja sitten kun se on ikään kuin annettu ulkomaisille lääketehtäille, niin siitä oli nousemassa jo pikkusen meteliä, että mikä juttu tämä on. Mutta se pitää kääntää toisinpäin, että nyt meillä on niin kuin mahdollisuus siihen seuraavaan todella isoon askeleeseen, joka on niin kuin henkilökohtainen lääkemääräys kautta annostaminen, joka tulee sitten sen MyDatan ja sitten sen laajan datan kautta, että me päästään niin kuin aivan uudelle tasolle juuri niin kuin tässä lääkehoidossa. Esimerkiksi. Joo. Mahdollisuudet on huimat, mutta niin kuin sanoitkin, että taas se, että mikä meillä on valmius kerätä ja analysoida. Niin sehän on, että esimerkiksi tietyt firmathan
tarjoaa niitä palveluita, että siellä on jo tämmöisiä moniala, vaikka Viriä, joka nyt on monessa turvallisuuteen liittyessä, mutta siellä on yksi on myöskin tämä tavallaan niin kuin dataturvallisuus. Eli siis, että saattaa olla, että jonkun kaupungin kaikki tiedot menee jonkun heidän tavallaan serverin ja he sitten huolehtii, että tietyt jutut poistetaan ja jotain sitten analysoidaan, mutta että jos ajattelee niin kuin meidän niin kuin just tämmöistä ruohonjuuritason juttua, mistä voisi olla hyötyä, niin taas se digitalisaatio tuo sen, että hyvin monet laitteet ja nämä meidän ohjelmat ja muut kerää logitietoa. Eli niin ne tekee sitä jo ja on ollut jo ensimmäisiä vähän semmoisia ajatuksia, että miten sitä voisi esimerkiksi terapiassa hyödyntää. Et vaikka silleen, että sulla on joku kommunikoinnin apuväline ja siihen monesti liittyy tavallaan tämmöinen niin kuin käytön opastus ja sitten niin kuin harjoitellaan sitä tietynlaista niin kuin käyttöön. Niin sitten sä voisit sieltä puheterapeutti esimerkiksi katsoa, että nyt se on ollut siellä kuukauden, niin että minkälaisia lauseita on muodostettu ja onko se mennyt niin kuin on sovittu ja onko niitä ikään kuin harjoitteita tehty ja onko se lähiympäristö ikään kuin integroitunut siihen niin kuin sen apuvälineen käyttöön tai näin. Toinen puoli on se, että ihan yhtä lailla, että kun sä ohjaat vaikka jotain tämmöistä ympäristöhallinnon laitetta, koska yksi iso niin kuin, tämmöisen niin kuin apuvälineen hankintaprosessissa, mihin kuuluu siis tarpeen arviointi ja luovutus ja käytön opastus ja huolto, mutta myöskin pitäisi kuulua se käytön seuranta. Joo. Eli kun monesti on niin, että se apuväline ei ole välttämättä niin kuin kaikista tarkoituksenmukaisesti, jos se on siellä ihan samanlaisena 10 vuotta. Mm. Varsinkin, jos se vaikka on lapsesta kyse ja se kasvaa, niin kun ihminen muuttuu, niin apuväline. Niin tässä on niin kuin yksi se, että sä voisit katsoa, että miten sitä laitetta on käytetty. Mm. Niin esimerkiksi just niin, että kuinka monta kertaa on avattu ovea tai tilattu hissiä tai nythän jo on hyötyä siitä – vaikka turvahälytyksestä, niin voidaan turvajärjestelmissä mitata sitä, että kuinka monta kertaa joku asukas on pyytänyt apua ja mikä se vasteaika on jo näin poispäin. Että kyllähän niin jo näitä tämmöisiä ihan käytännön sovelluksia, puhumattakaan siitä, että miten sitä suunnittelussa voitaisiin hyödyntää. Että minkälaisia tarpeita on ja onko jossakin semmoinen pullonkaula, että tai joku ei toimi tai muuta, että sitten niiden niin kuin ympäristöjen suunnittelussa, että varmasti, mutta niin kuin sanottuna, niin sitten tavallaan se analyysi, hän siinä on sitten tosi tärkeää, että niin miten se tehdään ja miten sitä kerätään ja muuta näin. Että. Kyllä. Tästä tämmöinen aasinsilta tasa-arvoisuuteen, tasavertaisuuteen. Miten tämä digitaalinen teknologia, niin mitä te ajattelette niin kuin tasavertaisuuden ja tasa-arvoisuuden mahdollisuuksien näkökulmasta, että voidaanko sillä lisätä tasa-arvoisuutta, tasavertaisuutta yhteisössä ja yhteiskunnassa vai voidaanko, vai toimiiko se enemmän sitten, että onko siellä myöskin sitten että se saattaa toimia tämmöisenä eristävänä tekijänä ja eriarvoistavana tekijänä, että miten ajattelette, että miten sitä voisi maksimoida sitä tasa-arvoisuuden toteutumista digitaalisen teknologian avulla. Mitä ajatuksia teille tulee? Jos mä otan kiinni tästä tämmöisen insinöörin näkökulman, niin sehän on ihan siis todella aivan radikaali se hyppy sinne digitaalisuuteen. Se antaa niin kuin mahdollisuudet siihen täydelliseen tasa-arvoon. Mutta sitten me saavutaan sille alueelle, että entä jos ei ole pääsyä sinne digitaalisiin palveluihin, sitten ollaan niin kuin ongelmissa. Mutta kyllä tämä niin kuin koko ajan se vaan lisääntyy ja lisääntyy, että palaan taas tähän alun teemaan, eli käytettävyys. Että miten näitä asioita sovelletaan, että yksinkertaisimmillaan se, että jos lähtee niin kuin ennakkoluulottomasti soveltamaan näitä palveluita, niin sieltä saa myös sitten todella paljon. Että vaikkapa niin kuin nämä kauppaketjujen erilaiset etupalvelut, nehän on hyvin pitkälle viety, jota verrattuna siihen, että aikaisemmin vaan vilatettiin korttia ja saatiin se prosenttipari palautetta, niin nyt sieltä tulee sitten että niin kuin ruokalistoja, kohdistettuja tarjouksia ja niin edelleen. Et tietysti siinä on sekin, että se voi kokea häiritsevänä ja valvontana, mitä se hyvin pitkälti onkin tänä päivänä, että kyllä jokainen meistä tietää, joka on käynyt verkkokaupassa, että kun ostat uudet lenkkarit sieltä, niin pari seuraavaa viikkoa sulle mainostetaan lenkkareita, vaikka sä oot juuri ostanut ne. Et se kertoo vaan sen, että miten kehittymätöntä se analytiikka vielä on. Mutta siellä pellin alla kyllä kuohuu kovasti, että se tulemme näkemään lähivuosina todella isoja muutoksia tuohonkin puoleen. Mä ainakin odotan innokkaasti. Ajatteletko, että se käytettävyys tulee nimenomaan niin kuin
kehittymään. Kyllä. Joo. Ja se tulee nimenomaan siitä, niin kuin tavallaan me ollaan läsnä. Eli me olemme itse oma käyttöliittymämme. Ja se vaatii semmoista niin kuin ajattelutavan muutosta siitä, että tuossa otan taas esimerkin, kun oli puhe siitä kapulasta, jolla ohjataan telkkari, niin näissä uusimmissa kapuloissahan on mikrofoni. Eli sitä voi kyllä nyt ohjata jo sitten puhetunnistuksella, että voi vaan melistä sille kapulalle. Ja sitä kautta ohjata sitten näitä viihdelaitteita. Mikään ei ole aukotonta vielä. Joo, ja se on tuohon niin kuin jatkoksi sitten, että tietysti sitten meidän duuni on se, että pystyttäisiin tätä näitä mahdollisuuksia tarjoamaan myöskin niille toimintarajoitteisille ihmisille, mutta se niin kuin taas kulkee käsi kädessä. Et sitten kun on esimerkiksi tämmöisiä palveluita tai sosiaalista mediaa tai muuta, että, niin sitten, että millä tavalla se henkilö pääsee näihin sitten käsiksi ja tota, niin se on niin kuin semmoinen iso juttu. Ja sitten tietysti jos ajattelee, me ollaan niin kuin kans osa tämmöistä eurooppalaista ja globaalia apuvälineyhteisöä myöskin, että kun jonkin verran on näitä omia tuotteita, mitä viedään, niin sitten tietysti jos niin kuin maailmanlaajuisesti ajattelin, niin kyllähän Suomi on niin kuin sanotaan sen terveydenhuollon ja muunkin, niin siellä ihan korkeimmassa prosentissa, jos ajattelee niin kuin tätä. Mutta siitä huolimatta, niin on sitten kun taas tarkastelee Suomea, niin voi siinä ajatella silleen, että sitten meidän apuvälinepalveluiden, että miten ne järjestetään, että onko ne tasa-arvoisia. Että tota, niin siinä on totta kai niin kuin sitten tekemistä, mutta noin, niin kuin noin yleisellä tasolla, niin kyllähän Suomessa on niin kuin silleen tosi hyvät mahdollisuudet saada. Ja varsinkin apuvälineitä, kun ne on lakisääteisiä, niin se ei ole niin kuin varallisuuteen suoraan niin kuin sidoksissa, mitä se sitten monissa maissa saattaa olla. Että tota, niin siinä mielessä kyllä. Ja sitten vaan täytyy just kehittää niitä vielä esteettömämmäksi, vielä helpommin käytettäviksi ja näin poispäin. Joo. Tässä tota noin, niin tuli hyvin mun mielestä sekä siitä käytettävyydestä että saavutettavuudesta. Että toisaalta sitten taas tulee jo niin kuin tämä tämmöinen tarjontakin tuli tuossa tota Aarnen esimerkissä niistä lenkkareista, että tarjotaanko sitten niitä lenkkareita vai voisiko tulla vaikka juoksuhousut välillä. Tässä kohtaa kiitokset keskustelusta ja jos aihe kiinnostaa ja haluatte lisää tietoa tästä, niin käykää katsomassa tuttunet.fi.